taitaa olla viilit pyörässä. Okei. Moikka, meikäläinen Samutti PvP, Samutti PvP. Tänään me pelataan Crowtopiaa. Ja tehdään jotain. Okei, tehdään jotain. Tehdään jotain. Tehdään jotain. Hii! Mitäs me voitais tehdä? Okei, me voidaan rakentaa talo. Joka on tehty laseista. Tai sitten mennään noobiksi ja pyydetään kamaa. Joo, sehän on hyvä idea. Paitsi jos toi nyt video, ettei tuu tohon, ettei mene sinne. Mitä ei? Miten tuo yksi tyyppi päällä? Mitä? Mitä ihmettä? Sinä olet häkkeri. Opeta häkkeri. Sinä. Teen. Teen video. Joo, näin. Niin. No niin, mennään Suomi. Suomi, älä. No niin, nyt ei. Tällaisena voi nyt kamaa pyytää. Pidetään toi maailman noobimpia kamoja. Noita laseja vaikka. Ei, mulla on toi bovia tuossa. Vaikka toi bovi on ihan noobia noin, mutta pidetään nyt vaikka näitä ja pyydetään kamaa. Hei, eli olko siellä vedessä, tulkaas pyypit sieltä pois. Hei tyypit, miltä tuntuu päästä videoon? Moi! Hei moi, sä pääsit mun videoon. Hei tyyppi, sä pääsit mun videoon, eikö oo kivaa? Ei sitten. Ai ostat VL? No joo, mutta mulla joo. Mulla oli, mutta mä ostin vielä Nadon, mutta mitä siinä, koska mä oon tosi nuubi pelata, enkä niinku osaa pelata tää peliä. Silti mä pelaan. Kato, mä oon ihan sika hyvä parkkoa, siis ihan sika hyvä. Kato, pääsin ton yli, oon siellä. Ei! Kuule, tää tyyppi, se ei vaikka Samutti PvP, on ihan sairaan hyviä parkkoa. Samutti PvP. Samutti PvP, selvä se. Te pääsette kaikki 3 tyypit videoon. Antakas mulle läpi. Spämmerit. Ilkaa. Viittikö? Minä en pidä noista teidän jutuissanne. Minä voisin vaikka dropata tänne mun kaikki, kun kukaan ei näe. Paitsi sitten joku tulee tuosta ottaa mun kaikkea. Mutta okei, nyt mennään trade. Mä unohdin, että munhan piti pyytää noita tyypeiltä kamaa. Siinä tulee yksi tyyppi, miltä mä tänään pyytää kamaa. Sitten, kun mä saan ensimmäisen kaman, niin mä aletaan vähän lopettelemaan. Mutta tämän videon aikana mä yritän saada 1 kaman. Jos mä en saa, niin mä tehdään tätä videoa niin kauan, kun mä saan 1 kaman. Saanko kamaa? Saanko kamaa? Hei, ainoa mä olin täällä. Annapas mulle nyt jotain, poika. Saanko kamaa? Saanko kamaa?
Hei, saaks mä kamaa sulta? Ylöhän noo. Okei. Okay. Mut. Skämmät. Skämmät. Mut. Mit skämmättiin? Enhän, no niin onkin. Mä oon noobeks aina. Hoi, ite oot noob. Noob. Ai sä haluat mun hienot lasit? Oi, nyt mä ymmärrän, että sä haluat mun lasit, Tradeleevi. Sä haluat mun hienot lasit, vaan Tradeleevi. Hei Tradeleevi, mä haluan nämä, koska kalat on oikeasti kivoja. Ei käynyt. Joo, mä sain. Lola, kalat on kivoja, vaikka mä en voi tehdä teille mitään. Mä oon kyllä aina täydet tätä hienoa kypärää, ihan rumaa. Mitä? Jee, mä oon viikinki! Nyt tuleekin tää viikinkejä. Viikingit käyttää ainakin noita maskeja kuin noita maskeja. Sitten niillä on tollaset paidat, kai. Ei kun, tää on mun kuva viikingeistä. Sitten ne käyttää jotain housuja, jotain housuja. Sitten ne käyttää tollasia kenkiä. Ne on viikinkejä. Nyt mä menen myymään kaloja. Kai kala! Haluatko kaloja? Mulla on sulle kalaa. Mitä pidät kaloista? Kaloista. Mä sain kaloja. Yes. Viiklivuorit ja kalat. Katsokaa. Kala ja kala. Mitäs pidät? Mitä? Trade. Ai joo. Meidän piti tehdä tää video silloin, kun... Ei, missä kirjoitit ihan väärin tuonne foille? Mene sitten pois, jos sinä haluat radettaa minun kanssa. Mikä sinä oletkaan, joku gime. Siinä on joku timantti varmaan, mutta unohda. Heippa, mä kuolin. Kukaan ei saanut minua kiinni ja nyt minä pitää kamaa viikinkimaskit pois. Ollaan taas niitä nuubeja. Ai joo, mun nuubit kamat meni pois, mun pitää käyttää hot heatia. Ei. Mitä? No, mitä toi tarkoittaa? Anteeksi, mutta en halua opetella sinun kieltäsi. Sauna. Saunabileet. Oliko tää miesten vai naisten? Ai miesten. Ja sitten uimaan. Ui! Ja sitten tänne. Ei, nyt mä saan sitä kamaa. Hei, mä saan sitä kamaa tietenkin. Ei. Mitä? Missä maassa? Suomi, joku hitsimaa. Ei, saa nyt letkun ajaa. Ei, saanko kamaa? Saanko kamaa? Saanko kamaa? Eikö, no kyllä yksikin kama riittää, että... Mitä? Ei, tuo... Kisaa, tutin. Tutin? Kuka haluaa tutin? Kuka? Hei, tän salasana on suomi älä. Toivottavasti. Kato. Tän sana on PvP. Varmasti. Tän salasana on PvP. Ai, se oli väärin. No sitten tän Samu. PvP Samutti. Tän on pakko olla oikein, koska tää toimii ihan kaikkiin. Kannattaa muuten kokeilla. PvP. Ja sitten oikein. Mitä? Tuli väärin. Joo.
Ai, nenä. Se irtos, ei! Nenä irtos, vaikea hengittää. Ai, jos tuot irrittää. Ok. Trade. Mulla ei nyt kovin paljon tätä irrittää. Mulla olisi 2 tyyppi. Käykö se jotain? Miksi sä vaan lähet pois? Mulla olisi ollut sulle hienoa dirttiä. Trade. Mulla olisi ollut sulle jopa 2 dirttiä. Olisi niistä 2 binebaalia. Nyt annat mulle ton hienon nenän. Mä pidän siitä nenästä. Ei se anna. Hei, se on kamaa. Tyyppi ei anna mulle kamaa. Ok, jes. Terade. Jes, mä sain kultaharkon, se saa riittää. Lisää. Suomi Wireless. Mä en oo tän maan omissa, vaikka sä et siitä puhunutkaan. Jes, mä sain kulta-arkon. Ne on kulta-arkkoja. Minnekä sinä lähit? Sun pitää antaa mulle kamaa. Tyyppi. Ei. Ja hauskaa. 10 minuutin väliin kiinni ja veitä ja hauskaa. Minkä vaan. Taavies niin. Taavies. No se riitti tuolta. Thank you. En osaa enää puhua. 12 minuuttia kestävä video, että on pitkää. Okei, tosi pitkä. Eiköhän me lopetella tähän. Mennään vaikka maan sammuttimista, en edes tiedä. Mutta se on sitten